Moikka kaikille! Tein tässä erilaisia vappuherkkuja ja aloin siinä miettiä vähän sitä, että miksi erilaiset taikinat kohoaa. Ja miksi osa taikinoista, niin kuin vaikka munkkitaikina, kohoaa jo ennen paistamista. Ja sitten osa taikinoista, niin kuin vaikka tämä muffinsi, niin kohoaa vasta sen paistamisen aikana. Katsotaanpa. Aloitetaan helpommasta päästä, eli erilaisista pikkuleivistä. Ja pikkuleiväthän kohoaa yleensä vasta kun ne laitetaan uuniin. Eli lämpö on se juttu, joka saa ne kohoamaan. Ja se salainen ainesosa niissä on ruokasooda tai leivinjauhe, joka sisältää siis sellaista ainetta kuin natriumvetykarbonaatti. Oikeastaan tuo ruokasooda on melkein puhdasta natriumvetykarbonaattia. Leivinjauheessa on sitten tuon natriumvetykarbonaatin lisäksi natriumpyrofosfaattia, joka laskee sitten vähän niiden leivonnaisten pH:ta. Tehdään vähän tämmönen yksinkertainen taikina, missä meillä on ruokasoodaa, ja katsotaan mitä sille tapahtuu, kun sitä kuumennetaan. Eli sekoitetaan vähän jauhoja ja ruokasoodaa ja lisätään siihen vettä. Ja sitten me kaadetaan tätä taikinaa koeputkeen ja kuumennetaan vähän tätä seosta. Ja nyt me huomataan, että sinne muodostuu pieniä kaasukuplia. Ja nämä kaasukuplat siis kohottaa tämän taikinan. Ja tässä kuumennettaessa tosiaan tapahtuu tämmöinen natriumvetykarbonaatin hajoamisreaktio. Eli se natriumvetykarbonaatti hajoaa natriumkarbonaatiksi, hiilidioksidiksi ja vedeksi. Ja tämä hiilidioksidi on siis kaasumainen, eli siitä tulee ne pienet kaasukuplat, jotka kohottaa sen taikinan. Ja sitten tämä toinen tuote, eli natriumkarbonaatti, niin se on vähän emäksistä. Ja se aiheuttaa sitten sen, että jos siinä taikinassa ei ole mitään hapanta, niin sitten siitä tulee vähän semmoinen emäksisen karvas ja vähän saippuaisen makuinen, jos käyttää siis pelkkää ruokasoodaa. Tämän natriumvetykarbonaatti, eli ruokasoodan, voi hajottaa myös hapon avulla. Itse tein lapsena tämmöisiä pieniä paukkupommeja ruokasoodasta, eli natriumvetykarbonaatista ja etikasta, eli etikkahaposta. Eli laitetaan tällaisen kindermunaan ruokasoodaa ja etikkaa. Ja sitten sekoitetaan ja sitten se räjähtää. Tämä johtuu siis siitä, että tuon hapon vaikutuksesta tämä ruokasooda eli natriumvetykarbonaatti hajosi myöskin hiilidioksidiksi ja sitten se hiilidioksidikaasu räjäytti sen kindermunan. No miten sitten nuo munkit? Munkkitaikinassa ei ole ruokasoodaa tai leivinjauhetta, vaan sinne lisätään hiivaa. Ja hiiva on semmoinen elävä eliö, yksisoluinen sieni, joka osaa hyödyntää hapettomissa olosuhteissa etanolikäymistä. Eli siis hajottaa tuossa taikinassa olevia sokereita ja hiilihydraatteja etanoliksi ja hiilidioksidiksi. Ja sitten kun sinne taikinaan muodostuu sitä hiilidioksidia, niin se hiilidioksidi muodostaa tämmöisiä pieniä kuplia ja se hiilidioksidi kohottaa sen taikinan. Tämä prosessi on oikeasti aika monivaiheinen ja siihen kuuluu esimerkiksi sellaisia vaiheita kuin glykolyysi ja sitten se varsinainen etanolikäyminen, mutta niihin voi sitten tutustua tarkemmin biologiaan ja kemian oppitunneilla. Tämä hiiva pystyy tähän etanolikäymiseen jo huoneen lämpötilassa. Ja tämä on se syy, miksi se hiivataikina, eli munkkitaikina, alkaa kohota jo ennen paistamista. Ja sitten se jatkaa sitä kohoamista vielä paistamisen aikana, mutta jossain vaiheessa se lämpötila menee niin korkeaksi, että sitten se hiiva kuolee ja sitten se paisuminen lakkaa. Ja tämä on se syy, minkä takia, jos me tehdään hiivataikinaa, niin se ei saa laittaa sitä kuumaa vettä suoraan sinne taikinaan, koska hiiva on elävä eliö, niin se kuolee, jos sinne laittaa liian kuumaa vettä. Eli kun tekee hiivataikinaa, niin se hiiva pitäisi laittaa kädenlämpöiseen veteen. Siitä se hiiva tykkää kaikkein eniten. No niin, nyt siis tiedät, miksi taikina kohoaa. Jos tykkäsit tästä videosta, niin paina peukkua ja tilaa kanava. Moikka, nähdään myöhemmin!